käynyt. Hyvä, kun rupesi ropina kuulumaan, niin päät nousivat. Mä oon tätä 93, 96, 72, 93. Kaikki täällä. Ei oo Ilves vienyt väliaikana. Tää on niinku tekstiä Suomellaan paristetuksi, että toi peessin värin on puhas suomenlammas. Joo. Ihan puhas. Ja sitten jossakin on semmonen harmaampi pieni. Tuossa onko se sen vieressä semmonen pieni, se on Kainuun harmassa. Ihan niinku puhas suomenlammas. Tossa on tekstiliä ja Suomen lammas tossa. Joten höpökkiä. Onpas hyviä. No,